No niin. Ja koko viikonloppu, eli sunnuntai asti jatkuu vielä ilmaiset toimituskulut. Ja ne saa aktivoitua koodilla pottukoira. Ja 20 tilaksi, jotka on 20 tilaa, on niihin tullut vaappu kaapon pielle, lusikka ustin kaapon pielle. Ja kaikkiin tilaksi on tullut kalamitta ja tarra. Ja sitten, nyt löytyy verkosta, niin sieltä löytyy uusia setejä. Eli jikejä. Kongeria, löytyy grupperia, linkkisädiä, slimsädiä. Ja uutta jikiä laajennetaan siihen vähän uutta jikiosastoa tähän. Ja enemmän tullut näitäkin verejä tullut vielä valikoimmin. Mutta luilla nyt alkuun aloitettiin ja katsotaan, että mitä tapahtuu. Ja ei sinne sen kummasempia. Jatketaan kohti viikonloppua ja ensi viikolla jatkellaan kalastusta ja toivottavasti, että kalaa olisi paremmalla otilla, että nyt on ollut vähän huonoja reissuja sen suhteen, että on vähän on ollut nihkeitä, mutta eiköhän se tästä syksyn mittaan vielä paremmas muutu, näin toivon. Mutta ei tässä tämän kummasempia käyttäkää tarjoukset, hyödys ja nämä, ja ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.